aggregaatin käynnistys, eli täältä löytyy run ja sitten choke, eli toi tonne chokeen eli ryyppy päälle. Sitten täältä päältä tää tonne onni, tää on ilmaotto. Sitten kun noi on säädetty, sitten vaan vedetään tästä. Annetaan vähän aikaa käydä chokilla, että saa kunnolla bensaa. Sitten käännetään tuohon run-kohtaan. Jos ei käy vieläkään kunnolla, niin sitten pistää tuonne chokille uudestaan. Sitten täällä on tänne economy. Eli sitten kuluttaa vähemmän bensaa toi. Mutta voi olla, että se antaa liian vähän virtaa sitten. Jos kone ei käy kunnolla, ei se ole tarpeeksi tuottua virtaa, niin sitten ottaa tuonne nollaan. Tästä tulee sitten virtaa. Tässähän on toi maksimi 1800 wattia, mitä se tuottaa, eli ei ihan mitään mahdottoman isoa konetta voi sitä käyttää. Ja sitten kun sammutetaan, niin täältä offiin ja toi kiinni, niin sitten se on sammutettu. Hyvin yksinkertainen käyttö.